Kun Ecomissa on käyty läpi kaikki projektit, jotka ovat rakennuspalveluiden tiedonantovelvollisuuden piirissä, ja ne halutaan lähettää nyt sinne Ecomin arkistopalveluun, josta ne sitten välitetään suoraan verottajalle. Olennaista on, että Ecomissa syötetyt tiedot ovat hyvin tarkkaan ja oikeamuotoisesti siirrettyjä. Siksi Ecomissa, kun valitaan täältä ohjelmat ja Ecom-arkistopalvelu, ottaa tämä ohjelma hyvin tarkkaa kantaa siihen muotoihin ja tietojen oikeellisuuteen, jotta niitä ei sitten jotta ne lähtee verottajalle siinä muodossa, mitä verottaja on halunnut, ja siellä on hyvin tarkkoja ohjesääntöjä siihen, missä muodossa niitä pitää lähettää. Ja kun tämä ikkuna on avattu, se oli tosiaan ohjelmat ja Ecom-arkistopalvelu, ja täällä meillä on se käyttäjätunnus ja salasana, mitä siinä alussa olevassa käyttöönotossa tarkistettiin, että ne on oikein ja yhteys toimii. Niin sen jälkeen me voidaan koittaa siirtää sitä aineistoa, mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Ja ylhäälle tulee niin sanotut hyväksytyt tapahtumat ja alhaalle tulee hylätyt tapahtumat. Ja tässä nähdään nyt, mitä varmasti alussa aika usein tulee esiin, että kaikki tiedot ei ole täysin hyväksytyssä muodossa saatu siirrettyä. Eli siellä tulee esimerkiksi nyt tähän yhteen yritykseen tulee tieto, että Y-tunnus kautta henkilötunnus ei kelpaa. Ja sähköpostissa on vielä jotain, että se ei kelpaa. Jolloin suljetaan tämä. Tiedonsiirto ei onnistunut, mennään päivittämään tietoa. Ja kun puhutaan yrityksestä, niin silloin se on urakkatietojen siirrossa ollut joku murhe. Suljetaan tämä. Mennään ohjelmat, ostolasku, ostoreskontra ja sitten saajatietoihin. Etsitään tämä kyseinen yritys. Etsintä tapahtuu taskulampulla eikä kynällä. Etetään täältä oikea yritys. Valitaan se OK-painikkeella. Ja käydään tarkistamassa. Y-tunnus ei ole oikeaa muotoa tai ei mene tarkistuksesta läpi. Se on nyt kirjoitettu uudestaan. Ja sitten täällä on saajarekisterissä toinen välilehti tiedonantovelvollisuus, joka on nyt tähän verottajan uuden ohjeistuksen mukaisesti tehty. Ja hyväksytään tiedot. Täällä näyttäisi olevan tiedot oikein. Lukuun ottaa yhtä numeroa. Kokeillaan tiedonanto tai aineiston siirtämistä uudestaan. Otettiin ohjelmat ja Ecom-arkistopalvelu ja koitetaan siirtää. Eli nyt yritystiedot on saatu siirrettyä, mutta sen lisäksi täällä on vielä henkilörivillä 1 veronumero. Puuttuu tai ei kelpaa. Henkilörivillä 1. Ja projekti numero 2019. Mennään projektiin. Haetaan projekti 2019. Painetaan OK-painiketta. Valitaan tämä tiedonantovelvollisuus välilehti. Ja täältä työntekijätiedot. Henkilö numero 1.
Suljetaan projektiseuranta. Nyt tiedetään, mistä henkilöstö on kysymys. Otetaan ohjelmat, projektiseuranta, ohjelmat ja perusoletukset. Ja täältä henkilöt. Ja täällä on veronumerossa virhe. Tarkistetaan veronumero, hyväksytään muutokset, tai tässä kun ollaan oletuksissa, niin ei tarvitse edes hyväksyä muutoksia, vain ainoastaan suljetaan, niin se on tallentunut. Ja sitten mennään uudestaan kokeilemaan. Ohjelmat, ekomarkistopalvelu ja koitetaan siirtää. Ja siinä tapauksessa, kun hylätystapahtumissa ei ole mitään, siirto on onnistunut ja ollaan saatu siirrettyä onnistuneesti nämä tiedot Ecomin arkistopalvelu. Suljetaan yhteys tai suljetaan tämä ikkuna. Sen jälkeen voidaan siirtyä Ecom-arkistopalveluun. Ja sen jälkeen tänne pistetään käyttäjätunnus ja salasanatiedot ja kirjaudutaan sisälle. Nyt kun ohjelma muistaa tässä tapauksessa nämä, niin voidaan painaa kirjaudu-painiketta. Päästään Ecomin arkistopalvelun sisälle näillä tiedoilla. Ja sitten me voidaan valita joko tästä tai täältä ylhäältä rakennusalan raportointi. Ja tänne ovat nyt henkilötiedot siirtyneet. Ecomista siirretyt projektit ovat onnistuneesti nyt arkistopalvelun puolella. Tämän jälkeen ne lähetetään luomalla haluttu kuukausi ja vuosi. Luodaan raportti ja lähetetään ne eteenpäin.